No heipä hei ja tervetuloa tämänkertaisen vlogin pariin. Tänäänhän niin lupasin, niin availlaan nyt nämä boosterit. Eli katellaan mitä kansseista tulee. Avautuuko foilifetsejä tai jotain muuta siistiä. Niin, eiköhän me käydä suoraan asiaan. Eli se ensimmäisenä vaikka tuo boosteri, mikä nyt tuosta avataas. Ja katsotaanpa sitten, jos saatais tällaisesti niinku näitä hirveen siististi ja kivasti nyt avaudu, mutta sieltä se kivasti avautu kuitenkin niin. Alright, eli tämmönen morfitokeni. Ja sitten lähtee tällaisesti. Eli Keru Dream Mamba. Nelinelonen Defenderi. Ja sitten saa säkkäillä. Sitten Temur Banner. Ja 6-5 kuuella manalla. Vanillaista kermaa. Tusker Colossodon. Lisää vanillaukkoja. 4-3. Summit Brawler. Sitten olisi Kintri Warden. Regenereittia. Morfia. Lisää morfiukkoa löytys. Warbehemoth. Sitten Embodiment of Spring. Eli pääsee ländiä etsimään. Ja onhan tää nyt yhdellä manalla 0-3. Sitten on Dual Landia. No, melkein ainakin. Eli Tranquil Cove. On ihan pauperpeleihin ja muutenkin kiva. Sitten Mardu Hateblade. Eli 1-1 ja sitten mahdollisesti Death Touchia. Sitten mennään uncommoneihin. Eli Roar of Challenge. Eli kaikkeen on blokattava sitten sitä target creaturea. Eli vähän niinku lure, mutta sorcerina ja ferrosioksella sitten se saa tuhoutumattomuuden vielä. Sitten River Wheel Aerialists. Tommonen. Jin Monk, Flying Prowess ja sitten on Charmia, Jeskai Charm, joka on kyllä ihan hyvä. Eli vastustajaukko pakan päälle tai 4 vastustajaa päähän, tai sit sun ukot saa +1/+1 ja lifelink. Eihän sumpaa. Ja sitten olisi Rare, eli See the Unwritten, joka on Mythic Rare. Eli 8 päällimmäistä korttia pakan päältä ja joku niistä kreatureista ilmaisiksi peliin ja loput hautuumaalta. Ja Ferosiuksella saat sitten 2 kreaturea sieltä pakan päältä peliin. Eli eihän sumpaa. Oho, ja sitten on foili vielä. Eli foilina olisi Whirlwind Adept. Eli Hexproof ja Prowess. Ja sitten oli vielä Mountain. Siinä oli ensimmäinen boosteri. Ihan ok. Ei mikään huippu, mutta ihan ok. Jeskai Charmi on ihan hyvä. Ja mikäs siinä siitä Unwrittenissäkin. Kyllähän sen ympärille jonkinlaista pakkaa saa. No sitten pääs olisi toinen morfitoukkeni. Ja sitten lähdetään karhun herätykselle. Eli +3/+3 ja trample vuoron loppuun instanttina. Ihan ok, mutta tavallaan maksaa ehkä 1 manan liikaa. 2 manalla olisi silleen niin kuin ehkä jopa jossain paikassa constructed pelattava, mutta 3 manalla ei oikein. Sitten on taas krokotiili.
Ja sitten Trumpet Blast. Eli kaksi lisää hyökkäystä vuoron loppuun. Sitten seuraavaksi Abzan Guide, joka on Limitedissä tosi kiva. Constructedissa ei ihan jaksa, tiedätkö, kuusi maksava nelinelonen lifelinkki. Mutta Limitedissä ihan jees, jos siis on sattunut näille päreille. Tää Morphilla saat aiemmin pelliin ja sitten nelinelonen lifelinkki on aika paha niinku reissattavaakin. Sitten Archer's Parapet. Eli Defender ja sitten aina vuoron loppuun voi imasta vastustajalta yhden. Niin semmoista. Sitten Skaldkin. Tuommoinen. Eli 2-2 flyer ja sitten periaatteessa voi muuttua poltokskin. Eli ihan tuommoinen monikäyttöinen kiva. Sitten on Outlastien kermaa. No ehkä nyt ihan kermaa, mutta siis Limitedissä tosi kiva, kun on 5 puolustus, niin sillähän puolustaa maailman tappiin asti. Ainakin siihen asti siis sitten pääsee outlastailemaan muita äijiä ja näin. Ja sitten kun muuta ei ole isoja, niin sitten voi tätäkin outlastata. Niin Limitedissä pelattava, taaskaan Constructedissa ei ehkä ihan jaksa. Sitten Kansel, ihan peruskontteri. Ja sitten olisi ihan ok kommuni, eli Mardu Horde Chief. Eli jos oot reidannut tällä vuorolla, niin saat 1-1 Warriorin lisäksi. Eli kolmella manalla saisi 1-1 ja 2-3, niin se on ihan jees. Sitten mennään unkommoneihin. Eli Scion of Glaciers. Eli tuon näköinen heppuli. Ja niin. Eli iso puolustus, pieni hyökkäys ja sitten voisin niisellä manalla kääntää vähän toisinpäin sitä. Sitten olisi Despise. Eli vastustaja näyttää käteensä ja saa ottaa kreaturen tai Planeswalkerin pois. Sikäli ihan hyvä kortti, mutta edellisen kerran kun tämä Despise tuli, niin mulla on niitä ihan riittämiin, niin ei oikein ole tarvetta tälle. Mutta joo. Sitten Ice Feather Aven. Eli kaksi maksava, 2-2 flyeri. Eli ihan jeba. Ja sitten morfi. Eli kolmella manalla sitten saa morfattua. Niin, kun käännät sitten tämän morfista, niin saa palauttaa kreaturen vastustajan käteen. Tai no niin, voisi omankin palauttaa jossain tilanteessa. Eli ihan hyvä. Kannattaa että on hyvä alkupeleissä voi nopeen tuommoisen 2-2 flyerin kahdella manalla. Tai sitten loppupeleissä niin saa vielä bonusenkin siihen kaupan päälle. Ja jees. Sitten Rare. Retribution of the Ancients. Eli yhden mana enchantmentti. Ja yhdellä mustalla, kun poistaa plussakonttereita kreatureilta, niin joku toinen kreature saa miinus X vuoron loppuun. Eli käytännössä saa tavallaan niin kuin kontterilla tapettua sitten toisten ukkoja. Ja sittenhän täälläkin on foili. Foili Mountain. Ja ländinä Swamp. Eli tämmösiä boostereita oli nyt sitten tällä kertaa. Eli tuommoiset kortit sitä sitten avautuu. Ei nyt tullut fetsejä tai mitään muutakaan semmoista oikein kivaa. Todennäköisesti tällä on hintaa noin 5 senttiä. En ole tästä kuulukaan. Ei ole millään tavalla pelattava varmaan missään formaatissa. Tästä on kuullut ja tällä saattaa jopa pari euroa ollakin arvoa, mutta en tiedä. Kaiken kaikkiaan ehkä tuo ensimmäinen boosteri oli parempi kuin tämä toinen, mutta tämmösiä sitten.
Yleensähän en boostereita näin aukasekaan, vaan sitten pelaile vaikka minimasteria tai draftia tai näin, mutta nyt teidän iloksenne oli tässä vähän boostereiden aukaisua. Siinäpä olisi varmaan tällä kertaa tämä meidän vlogi ja eiköhän me nähdä sitten huomisen videon parissa. Pistä kommenttia, että haluatko lisää tämmöistä boosteriaukaisujuttua vai pistelläänkö jotain muunlaista. Mulla on vielä muutamia tuommoisia avaamattomia boostereita aiemmista seteistä ja näin ikään. Niin. Teinkö lisää tämmöisiä aukaisuvideoita vai jotain ihan muita. Mutta näemme sitten seuraavan videon parissa. Ei muuta siihen asti kuin morjens!